Mä oon tosiaan Sari Rautio ulkoministeriöstä EUn yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan yksiköstä. Sen yksikön päällikkö olen ja teen siis ihan joka päivä tätä EUn ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, eli Suomen, Suomen kantoja siihen, että mitä EU nyt tulisi tehdä ulkosuhteissaan. Mä sanon pari sanaa omasta taustastani. Mä oon itse kotoisin Kajaanista, ehkä vähän tältä maailmankolkalta, mutta hieman pohjoisemmasta. Mä oon aikoinaan lähtenyt Kajanista opiskelemaan Tampereelle ja sitten ollut erasmus vaihto Espanjassa ja se on ollut mun ensimmäinen kosketukseni Euroopan unioniin ja sille tielle olen jäänyt. Tulin, tulin ehkä tietämättäni EU-uskovaisiksi siinä mielessä, että ymmärsin kuinka hienoa on, että, että on näin helppoa liikkua Euroopan maiden välillä opiskella, äh, oppia, oppia kieliä, oppia tuntemaan ihmisiä ympäri EU-maita, ja se on ollut rikkaus, joka on kantanut, kantanut koko elämän. Ulkoministeriö on tullut palvelukseen tai, tai töihin vuonna 2001, eli siitähän on jo 16 vuotta aikaa. Äh, mun mun tota, postejani Helsingin lisäksi on ollut Etiopian pääkaupunki Addis Abeba, Moskova ja sitten tietysti tämä EU-pääkaupunki, Bryssel, ja voin sanoa, että vaikka Brysselissä nyt toki tehdään koko ajan EU-politiikkaa, niin kyllä sitä tehdään myös tuolla kauempana. Että kyllä Addis Abebassa oli kovinkin tiivis EU- ja sen välinen yhteistyö ja koordinaatio. Sovittiin siitä, mitä tehdään yhdessä, mitä tehdään erikseen. Ja sama juttu oikeastaan Moskovassa, että kyllä tämä EU-elementti kantaa pitkälle myös Euroopan ulkopuolelle ja EU on kyllä näkyvästi läsnä Läsnä niin Afrikassa, Aasiassa kuin ympäri maailmaa. Tosiaankin tänään aiheena on Suomi ja EUn tulevaisuus. ja, ja tota, ää, Mä puhun erityisesti EUsta, EUn yhteisestä ulko- ja turvallisuuspolitiikasta ja EUn roolista turvallisuuden tuottajana. Mutta aloitetaan kuitenkin siitä EUn tulevaisuudesta yleisemmin, eli, eli on aika selvää, että että Suomen tulevaisuus on EU ja EUn tulevaisuus on Suomen tulevaisuus, joten on Suomen, Suomen etu, että, että EU menestyy kaikilla mahdollisilla politiikkalohkoilla, mukaan lukien ulkopolitiikassa. Ja kenellekään ei ole varmasti jäänyt epäselväksi, että EUlla on monenlaisia haasteita ollut viime vuosina. Toki, toki haasteita on ollut koko EUn. EUn tota, olemassaolon ajan, mutta, mutta niitä sellaisia tuoreimpia haasteita, jotka myös suomalaisia on koskettaneet tai jotka suomalaisissakin uutisissa näkyy, on tietysti muun mm. muassa Brexit. Se, että Iso-Britannia, Iso-EU-maa on lähdössä unionista vielä vuosi sitten, taisi olla pelko, että tästä seuraa muutama muukin exit. Eli kaikki EU-maat eivät välttämättä halua jäädä unioniin, mutta sellaista liikettä ei onneksi vielä ole tapahtunut. Äh, EUn talouskriisin pahimmat vaiheet on nyt ohitettu, ja niin, niin EU-tasolla kuin Suomessakin ne maat, jotka on pahimman talous, talouskriisin EUssa kokeneet, ovat päässeet jaloilleen äh, enemmän tai vähemmän. Äh, ja, ja tota, tai näkymät on varmaan nyt valoisammat kuin vielä ehkä vuosi tai kaksi sitten. Ää, tämmöisiä yleisiä EU-haasteita on tietysti se, että kuinka kansalaiset yleensä ymmärtää EUn ja näkee EUn. Ää, tuoko, tuoko EU heille niin konkreettisia käsin kosketeltavia hyötyjä, että EUhun jaksetaan uskoa ja sitä, siitä, siitä jaksetaan pitää kiinni tai sen puolesta jaksetaan puhua. Ja kyllähän se on näkynyt eurooppalaisissa vaaleissa, myös Suomen vaaleissa, että, että tämä EU-teema on myös ollut sellainen, joka, joka tota, on vahvasti noussut vaaleihin ja liittyen, liittynyt myös selkeästi tiettyjen puolueiden kannatusten nousuun tai laskuun. No muuttoliike oli semmoinen konkreettinen asia, joka suomalaisekin kosketti tuossa pari vuotta sitten, kun, kun tuolta Euroopan etelärajojen kautta alkoi tulla suuria määriä siirtolaisia tai turvapaikanhakijoita, ja, ja tilanne vaikutti tosi hallitsemattomalta, niin kyllähän silloin kysyttiin, että pystyykö EU hallitsemaan tätä tilannetta. Onko tämä meille turvallisuusuhka, onko tämä uhka EU-maiden tai yksittäisten jäsenmaiden tai EUn yleensä hyvinvoinnille? Kyllä se vähän tuntui olevan uhka myös EUn yhtenäisyydelle, koska aika pian selvisi, että, että osa jäsenmaista näkee tämän EUn yhteisenä ongelmana, ongelmana, jolle täytyy löytää yhteiset ratkaisut ja jokaisen täytyy kantaa korteensa kekoon. Ja osa jäsenmaista katsoi, että me ei ainakaan haluta olla missään tekemissä tämän asian kanssa, että me, me pesemme nyt kätemme täysin, emme kautta yhtään, yhtään Eurooppaan tulijaa tänne, niin kyllä se on kieltämättä aiheuttanut haasteita EUn yhtenäisyydelle ja tämä yhtenäisyyshaaste ei ole jäänyt pelkästään sinne muuttoliikkeen puolella, vaan kyllä se on näkynyt myös ulkopolitiikassa. Mutta hyviä uutisia on tosiaan se, että, että muuttoliikettä on saatu vähän hallintaan. Se on, se on saanut EUn katsomaan tarkemmin, että, tai, että katsomaan, että mitä voidaan tehdä paremmin yhteisen maahanmuuttopolitiikan vahvistamiseksi sille, että vastaukset olisivat yhteisiä ja myös jäsenmaatasolla näkyisi se, että EU pystyy hallitsemaan tätä tilannetta. Brexit ei tosiaankaan toistaiseksi ole johtamassa muiden jäsenmaiden eroamiseen unionista. Paremminkin näyttää siltä, että alkusääkähdyksen jälkeen ajatus on, että no, britit on lähdössä, mutta se taitaa olla brittien ongelma, että me, me emme tänne jää itkemään itkemään heitä, että ainakin ulkopolitiikassa varmaan yhteistyö tulee jatkumaan, mutta, mutta tota kaikki mitä liittyy kauppasopimuksiin ja muihin sotkuihin, joita britit joutuu hoitamaan, niin ne on pitkälti sitten heidän ongelmia. Ja, ja kyllä EU:ssa on ehkä semmoista pientä positiivistakin virettä, että, että voi, voi myös sanoa uskovansa unionia ja haluta kehittää unionia. Esimerkiksi Ranskan presidentiksi valittiin kesällä Emmanuel Macron, joka on, on sitä mieltä, että tai joka on ottanut EUn kehittämisen ja EUn vahvistamisen ihan keskeiseksi omaksi politiikkatavoitteeseen ihan yhtäistä häpeämättä vähän trendien vastaiseksi, vastaisesti. Eli unionin tulevaisuus, siitä pitää keskustella. Siinä on monia teemoja. Yksi niistä on turvallisuus ja ehkä sen unionin tulevaisuuskeskustelun turvallisuuspolitiikan osalta voi kiteyttää siihen, että kansalaiset vaativat lisää turvallisuutta ja meidän on nyt sitten etsittävä keinoja sen turvallisuuden parantamiseksi. Mulla on kolme pääasiaa, jotka haluaisin teille välittää tässä tässä keskustelutilaisuudessa ennen kuin päästään arvoisat kansanedustajat kommentoimaan. Ihan ensimmäinen keskeinen viesti on, että EU on Suomelle turvallisuuspoliittinen valinta ja Suomi haluaa kehittää erityisesti EUn turvallisuusulottuvuutta. Toinen viesti on, että EUn on vastattava kansalaistensa turvallisuustarpeisiin sillä laajalla välineistöllä, jota EUlla on käytettävissä, ja näitä välineitä täytyy jatkuvasti kehittää. Ja kolmas keskeinen viesti on, että, että, tai kerron siitä, että mitkä niitä keskeisiä välineitä on, elementtejä on. Niitä on muun muassa EUn ja naapuruston kriisinkestokyvyn niin kutsutun resilienssin vahvistaminen. Ähm, ja, ja tota, eu jäsenmaiden välisen turvallisuus- ja puolustusyhteistyön syventäminen. Eli nämä on ne kolme keskeistä asiaa, jotka haluan välittää. Ja aloitan siitä ensimmäisestä, että mitä, mitä, EUlle Suome, mitä EU Suomelle oikeastaan tarkoittaa. Eli EU on tosiaan ollut Suomelle aikoinaan yli 20 vuotta sitten selvä turvallisuuspoliittinen valinta. Ja Suomi näkee EUn tämmöisenä turvallisuusyhteisönä, jota täytyy koko ajan tiivistää. eu myötä Suomella on selvä, selvä paikka länsimaana, pohjoismaana, EU-maana. Suomi ei ole millään harmaalla alueella. Se on teille, varsinkin kun mä katson tätä nuorta väkeä yleisössä, niin se on teille varmaan itsestäänselvyys, mutta ei se 90-luvulla ihan itsestäänselvää ollut, että, että kyllä me kuuluttiin vähän sellaiseen harmaaseen alueeseen, että, että mietittiin, että miten vahva se Venäjän vaikutusvalta tai, tai Neuvostoliiton vaikutusvalta Suomelle, Suomeen loppujen lopuksi onkaan. Ja mä voisin siterata meidän nykyisen hallituksen ohjelmaa, joka on kesäkuussa 2015 annettu. Siinä todetaan, että Euroopan unionin tärkein tehtävä on rauhan, turvallisuuden, vaurauden ja oikeusvaltion turvaaminen maan osassamme. EUn jäsenyys on poliittinen valinta, joka kytkee Suomen läntiseen arvoyhteisöön. Eli kyllä tämä ajatus on tämänkin hallituksen ohjelmassa selkeästi keskeinen. No... Sitten jos puhutaan siitä, että, että miten sitä EUn turvallisuutta vahvistetaan, eli tätä, tämä on toinen, toinen pointti niin ähm Ensinnäkin pitää ymmärtää, että EU on turvallisuuden tuottaja sanan laajemmassa mahdollisessa merkityksessä, eli EUn välineet todella laajasti tuottaa meille turvallisuutta. Et jos te ihmettelette, että no mit, miksi täällä Savossa meidän pitäisi olla kiinnostuneita siitä, mitä, mitä EU tekee Afrikassa, niin kyllä se vastaus on, että turvallisuus kukin meistä haluaa kokea olevansa turvassa ja haluaa kokea, että, että valtio tai, tai tota Euroopan unioni pystyy tuottamaan meille sitä turvallisuutta, joka on meidän jokapäiväisen elämän peruste. Ja siitä lähdetään, että EU tätä turvallisuutta tuottaa. Se tuottaa sitä esimerkiksi ihan kehitysyhteistyön välineillä, poliittisen yhteistyön välineillä. EU on kriisihallintaoperaatioita ihan lähialueillaan. Länsi-Balkanilla, Pohjois-Afrikassa, Afrikassa on ollut Afganistanissa hiljattain, hiljattain purettu pois. Tällaisetkin asiat kuin pakotteet, EU-pakotepolitiikka, se on osa meidän turvallisuuspolitiikkaa. Sillä pyritään painostamaan tai kannustamaan kansainvälisiä normeja rikkovia maita, palaamaan takaisin kaidalle tielle ja kunnioittamaan sitä, mitä on yhdessä kansainvälisesti sovittu. Mä mainitsen teille, että, että, vuosi sitten EU julkaisi tällaisen EUn ulko- ja turvallisuuspoliittisen globaalistrategian, ja se on sillä tavalla merkityksellinen paperi, että, että siinä todetaan, että mitkä EUn prioriteetteja nyt sitten on ulko- ja turvallisuuspolitiikassa noin seuraavan kahdeksan vuoden ajan. Ja siellä nousee ihan keskeisenä asioina esiin unionin oma turvallisuus, mutta samalla unionin EU, EUn naapurimaiden kriisinsietokyvyn vahvistaminen. Eli että, he, että, nämä naapurimaat ei olisi alttiita poliittisille vaikutuspyrkimyksille, mutta eivät myöskään sortuisi ihan luonnonkatastrofeihin tai, tai tällaisiin aseellisiin konflikteihin. tässä globaalistrategiassa nousee esiin myös konfliktin esto, kriisien, kriiseihin vastaaminen ja niiden estäminen mahdollisimman laajalla tavalla. Siellä nousee esiin sanat hybridi, strateginen viestintä, resilienssi, vähän tämmöisinä uusina muotisanoina, joilla nyt pyritään turvallisuutta vahvistamaan. Siellä nousee esiin alueelliset painopisteet ja globaali hallinta, ja nyt kun, nyt kun Suomessa ollaan, niin ulkopoliittisessa keskustelussa Venäjä aina kiinnostaa, niin täytyy sanoa, että, että Venäjää voi kyllä tämän globaalistrategian silminkin tarkastella monesta näkökulmasta, että että Venäjän toiminta Itä-Ukrainassa Krimillä vuodesta 2014 lähtien on saanut EUn ihan systemaattisesti katsomaan, että mitä tämä hybridivaikuttaminen, mitä nämä hybridiuhkat on ja miten EU voi niihin vastata. Tai että tarvitaan strategista viestintää, jolla pyritään purkamaan niitä disinformaation valheellisen tiedon levittämispyrkimyksiä. Tai jos katsotaan alueellista yhteistyötä, niin kyllähän Venä EUn näkemys siitä, että mitä EUn ja Venäjän välinen suhde on, niin se piti pystyä tässäkin strategiassa määrittelemään. Ja se määritelmä on suurin piirtein niin, että niin kauan kuin Venäjä rikkoo kansainvälistä oikeutta ja eurooppalaista turvallisuusjärjestystä, niin Venäjän kanssa ei voi olla täysimittaista yhteistyötä. Mutta toki me teemme Venäjän kanssa yhteistyötä niissä asioissa, jotka on EUn intresseissä, esimerkiksi ympäristökysymyksissä ilmastokysymyksissä kansainvälisten kriisien ratkaisussa. No jos sitten mennään konkreettisesti siihen, että mitä on ne kysymykset, joissa turvallisuutta vahvistetaan ja missä EU-kansalaiset odottaa eu toimia turvallisuuden hyväksi. No varmasti yksi sellainen on terrorismin vastainen toiminta. Toinen on konfliktien ratkaisuja tai niiden estäminen. Eli, eli esimerkiksi EU-naapurustossa vaikka Syyrian konflikti, sillä on ollut ihan suoria seurannaisvaikutuksia Euroopan unioniin. Sama koskee Libyaa. Eli odotus varmasti on, että EU pystyy tällaisia konflikteja estämään ja niitä purkamaan. Varmastikin EU-kansalaiset odottavat, en tiedä pukevatko sanoiksi, mutta olettavat, että EU pystyy myös puuttumaan vihamielisiin vaikutuspyrkimyksiin, jotka ei välttämättä nykyään tapahdu sotilaallisen keinoin, vaan nimenomaan vaikka sosiaalisen median keinoin. Tähän yritetään luoda välineitä. Ja osittain tietysti tämä muuttoliikkeen hallinta koetaan turvallisuuskysymykseksi, että jos, siihen saadaan, jos muuttoliike saadaan hallintaan, niin koetaan, että, siihen, että, että EU pystyy toimimaan kansalaisille tärkeissä kysymyksissä. Yksi ihan keskeinen tai konkreettinen asia, joka, joka, aika paljon näkyy Suomessakin mediassa, on tämä EUn puolustusyhteistyön syventäminen. Ja siinä on itse asiassa nyt viimeisen vuoden aikaan tehtykin paljon. On, on katsottu kriittisellä silmällä sitä, että miten, miten EU tekee hallintaa tai mihin EU-jäsenmaat laittaa rahansa, kun pyrkivät omaa puolustustaan kehittämään. Ja esimerkiksi on tultu kyllä siihen lopputulokseen, että, että joo, Yhdysvallat laittaa selkeästi enemmän rahaa puolustukseen kuin mitä EU-jäsenmaat yhteensä, mutta Yhdysvallat myös saa sijoituksilleen moninkertaisesti enemmän puolustusmateriaalia ja puolustuskykyä kuin mitä EU-maat yhteensä saavat. Ja se johtuu ihan siitä, että Yhdysvalloissa pystytään käyttämään ne rahat viisaasti tekemään suuren mittakaavan hankintoja, mutta EU-maissa kaikki... Kaikki jäsenmaat tekevät niitä hankintoja erikseen, mikä johtaa tietysti siihen, että samalla rahalla saa aika paljon vähemmän kuin ostet. ei osteta tuhansissa, vaan ostetaan sadoissa tai kymmenissä esimerkiksi. Ja tähän pyritään nyt puuttumaan sillä, että tehtäisiin jatkossa enemmän yhteishankintoja ja, ja tota, saataisiin myös komission rahoitusta mukaan tällaisten hankintojen tekemiseen ja vaikka puolustusteollisuuden tukemiseen, koska toki EU-maissa on paljon puolustusteollisuutta, jota, jota EUn kuuluukin tukea. No nyt tämmöinen ihan konkreettinen asia, jonka pitäisi käynnistyä ennen vuoden vaihdetta, on pysyvä rakenteellinen yhteistyö. Ja Se nyt jos joku kuulostaa EU-slangilta, niin varmasti tämä sellaiselta kuulostaa. Pysyvä rakenteellinen yhteistyö löytyy tuosta Lissabonin sopimuksesta, joka on vuonna 2009 hyväksytty. Ja se, miten tämä, mitä tämä pysyvä rakenteellinen yhteistyö käytännössä nyt todennäköisesti tulee tarkoittamaan ensi vuodesta lähtien, on sitä, että ne jäsenmaat, jotka haluaa keskenään tehdä tiiviimpää puolustusyhteistyötä, niin, niin tekevät sitä tämän pysyvän rakenteellisen yhteistyön puitteissa ja sitoutuvat tosi kunnianhimoisiin tavoitteisiin. Eli, eli tota, ja, ja voivat näiden tavoitteiden lisäksi sitten tehdä tällaisia projektikohtaisia päätöksiä, että me haluamme nyt yhdessä kehittää vaikka kyberturvallisuutta tai, tai puolustus, puolustuksen avaruusulottuvuutta tai ihan niin yksinkertaista asiaa kuin yhteisiä logistisia ratkaisuja niin, että me vaan tehdään se kunnianhimoisemmin ja halvemmalla kuin tähän asti, koska me tehdään se yhdessä. No, Suomessa näyttää siltä, että kun puhutaan EU:n puolustusyhteistyön vahvistamisesta, niin aika nopeasti keskustelu kääntyy NATOon. Ja, ja aika moni herättää sitten sen kysymyksen, että onko tässä mitään järkeä, kun on toi NATOkin. että Eikö NATO ole se, joka huolehtii Euro suurimman osan eurooppalaisten maiden turvallisuudesta? Ja, ja toki on niin, että NATOn jäsenet katsovat, että, että NATO on se, jossa... Joka, joka, tota, joka antaa ne yhteiset turvatakuut. Mutta se, mikä on selvää, on myös, että EU ja NATO tekevät tosi tiivistä yhteistyötä, ja ne EU-jäsenet, jotka ovat myös NATO-jäseniä, niin ää, kyllä haluavat kehittää yhteistyötä molemmilla saroilla. Tämä johtuu muun mm. muassa siitä, että NATO ja EU on tosi erilaisia toimijoita. NATO on aika kapeasti puolustustoimia, ei sillä ole sellaisia välineitä kuin EUlla on. EU pystyy todellakin myös kehitysyhteistyön kautta tuottamaan turvallisuutta. Natolla ei ole ollenkaan tällaisia, tällaisia laajoja välineitä käytössä, ja NATO hyötyy siitä, että EUlla ne laajat välineet on, ja se pystyy katsomaan turvallisuutta kokonaisuutena, koska turvallisuushan ei muodostu vain siitä, että kuinka monta tankkia tai, tai hävittäjälentokonetta on käytössä, vaan, vaan turvallisuutta pitää pystyä katsomaan laajasti. Eli että se, että EU kehitysyhteistyönsä avulla Afrikassa pystyy luomaan nuorisolle jotain tulevaisuuden näkymiä, että kun he pääsevät koulusta, ne, jotka, ne onnellisesti, jotka pystyvät käymään kouluja riittävän pitkälle, niin heillä myös olisi työ, mahdollisuuksia työllistyä siellä kotimaassaan, ja he eivät ajautuisi helpoksi saaliiksi tälle, tämmöisille ääriliikkeille esimerkiksi, tai he eivät lähtisi epätoivoiselle matkalle kohti Eurooppaa, koska heidän ajatuksensa olisi, että sieltä nyt saa sieltä väistämättä saa paremmin töitä kuin kotimaasta. Ja sehän väistämättä parantaa myös eurooppalaisten turvallisuutta, että EU pystyy tällaisilla keinoilla, keinoilla esimerkiksi afrikkalaisten nuorten tulevaisuuden näkymyksiä parantamaan. Mä sanon vielä hybridistä. Suomi on itse asiassa aika keskeisessä osassa, kun puhutaan hybridiuhkiin vastaamisesta ja ja Suomi on myös hyvä esimerkki siitä, miten EU ja NATO tekee yhteistyötä. Tänä kesänä Helsinkiin perustettiin EUn ja NATOn yhteinen hybridiosaamiskeskus. Ja sen on tarkoitus toimia tämmöisenä verkostona, johon EU ja NATO-jäsenmaat voivat liittyä. Ja siellä tehdään analyysityötä, eli, eli pyritään selvittämään, että mitä ne hybridiuhat oikein on ja miten niihin pystytään vastaamaan ja, ja tota, aika näyttää, että miten laajaksi tämän, tämän keskuksen toiminta laajenee, mutta voin kertoa, että se on kyllä saanut sekä EU- että NATO-maissa todella hyvän vastaanoton, ja Suomea pidetään edistyksellisenä myös siinä suhteessa, että me halutaan olla tämän EU-NATO-yhteistyön edistäjiä. Eli tässä oikeastaan tiiviisti ajatukseni siitä, että, että EU todellakin on Suomelle turvallisuuspoliittinen valinta, ja meidän etu on kehittää tätä EU:n turvallisuusulottuvuutta. Toinen ajatus oli tosiaan, että, että EU, EU vastaa kansalaisten turvallisuustarpeisiin tosi laajalla välineistöllä. Eli meidän ei pidä kehittää pelkästään puolustusulottuvuutta, meidän pitää kehittää laajalti, laajalti EU:n keinoja vastata erilaisiin turvallisuushaasteisiin ja tosiaankin keskeisiä elementtejä juuri tällä hetkellä. Noihin turvallisuushaasteisiin vastaamisessa on, on EUn oman turvallisuuden vahvistaminen puolustusyhteistyön kautta, naapuruston kriisinkestokyvyn vahvistaminen, näiden hybridiuhkien ymmärtäminen niihin vastaaminen ja yleensäkin jäsenmaiden välisen turvallisuusyhteistyön syventäminen.